Tuli tänne Suomeen kuuntelemaan vartavasti venäläistä kenraalia Nikolai Makarovia, koska hän oli kommentoinut jo 15.3. kun Naton suuri sotaharjoitus oli 16 maata ja toista sataa, joku 120 päälle suomalaistakin oli mukana Norjassa ja täällä Ruotsissa. Ja siellä tapahtui sitten omituinen onnettomuus. Hercules-kone katosi. Hercules-koneen koodin nimi oli SEAL. Kaikissa tiedusteluoperaatioissa käytetään aina symboliikkaa. Ja kuinka ollakaan, niin se naispuolinen logistiikan kapteeni, joka oli yksi niistä 5 upseerista, jotka kuolivat siinä, niin hänenkin nimensä oli SEAL. Ja ilmoitettiin 15.3. että kello 15, tämä numero 15 on 5+1 on 6, tietovuoron ykköspuolella, niin kaikki olivat kuolleet. Tai kone katosi ja kello 17 sain sisäpiiriläisiltä puhelun, että kaikki on kuolleet. Ja samana iltana puolustusministeriö Norjassa, siis korkein eli puolustusministeriö ilmoitti kansainväliselle pressille, että kaikki on kuolleet. Ja mitä tapahtui? Tuli peruutus hyvin nopeasti. Kuinka on mahdollista, että puolustusministeriön virallinen tiedotus kansainväliselle yhteisölle peruutetaan ja sanotaan, että ei me tiedetäkään, kun kaikki kuollut, ei me tiedetäkään, missä kone on. Kuka voi peruuttaa? Vain ja ainoastaan USA vasaalivaltiolle. Ja silloin reagoi kenraali Nikolai Makarov tiedotussain Varanan kautta Global Institute Research, erittäin luotettava internetsivu, jossa kenraali Makarov sanoi, että tämä on provokaatio Moskovaa kohtaan, ballistisia ohjuksia ei saa tuoda arktisille vesille eikä saa tuoda tänne Pohjolaan. Virallinen selitys oli, että kone on mennyt sumun takia Kebnekaise-nimiseen vuoreen ja niin kuin räjähtänyt. Se ei koskaan kuitenkaan lentänyt muuta kuin periaatteessa ainakin tutkien mukaan niin 2 kilometriä ja 193 metriä. Ja Kebnekaise oli 2 kilometriä ja vähän päällä. Siis ei voinut törmätä periaatteessa. Mutta miksi tuli tämä peruutus? Ja miksi Makarov, siis Venäjän puolustusvoimien komentaja, sanoi, että tämä on provokaatio Moskovaa kohtaan? Eihän lento-onnettomuus Kebnekaiserissa voi olla Moskovaan kohdistettu provokaatio. Nehän näkivät, mitä tapahtui. Voi kysyä, että ampuivatko todellakin amerikkalaiset laivoistansa tämän Tuusan nuuskaksi, koska siellä oli vain pieniä palasia jäljellä. Ja tietysti 5 upseerille hajonnut palasiksi. Menin kuuntelemaan häntä, että olisi kuullut suoraan niin tietoa, eikä jonkun kautta 5. päivä 6. maanpuolustuskurssille. Hän tuli luennoimaan ja oli tarkkana korvana, mitä hän sanoi. Tosin hän puhui venäjää ja minä en puhu venäjää, mutta hänellä oli tulkki. Ja siinä hän sanoi, että siis Venäjä niin kuin opponeeraa, ei hyväksy, että tuodaan näitä ballistisia ohjuksia Pohjolaan ja käytetään. Hän sanoi, ja käytetään. Kuka teistä tietää, että on käytetty? Tai on ollut ainoa, joka niin epäilee, että tämä oli tämä todellinen syy. Ja sitähän tuli kova kampalla sitten Suomen lehdistöön ja muuta, että kuinka tämä voi venäläiskenraali näyttää tämmöisiä kuvia, että Baltian, Suomi ja Pohjois-Ruotsi ja Pohjois-Norja kuuluu heidän etupiiriinsä. Ja nimenomaan tarkoitti niin ballistisilla ohjuksilla, että heidän etupiirinsä, että NATO on omansa. Ja sitten kuulin itse, kun meidän kunnianarvoisa presidenttimme Niinistö sanoi, että radiossa kenraali se höly. Kuvitelkaa, presidentti sanoo suurvallan, siis puolustusvoiman komentajalle, joka myös on varapuolustusministeri. Silloin vaan kyllä kylmäs oikein tosissaan, mutta nyt me kirjoitetaan setkaan näistä Suomessa, oikein todellakin. Ja jos suurvalta lähtee liikkeelle, niin meillä ei ole mitään mahdollisuutta. Ja niinhän he näyttivät sitten, että hiistivät nenän meidän presidentillä, kun hänet pakotettiin jääkiekko-otteluun panemaan punainen paita päälle, joka oli ensivaltainen. Punainen paita, jossa tosin oli vielä Suomen vapaa. Tällä tavalla Putin näytti, että paikka. Meillä ei ole varaa todellakaan niin
uhitella ja kerjätä senkkaan ennastettua näitä itärajoja. Pitäisi olla ihan kilttiä ja todeta, että olemme ystäviä ja kaikki menee hyvin, varsinkin kun meiltä on nyt itärajalta otettu pois. Ja on jo vielä jotain käsketty ottaa nämä miinat pois, maamiinat, joka oli meidän ainoa atomikommisuoja. Ja mehän ollaan allekirjoitettu kansainvälinen sopimus, että meitä ei saisi olla, mutta meillähän ei ole niin kuin muissa monissa maissa, varsinkin Keski-Euroopassa, tuolla suurin piirtein lasten leikkikenttiä lähellä, eli kaupunkien lähellä. Meillähän on metsässä, mutta ei niillä olisi ollut vaaraa ihmisille, paitsi niille, jotka kenties tulisi läpi. Ja Makarov sanoi vielä tässä puheessaan, että 100% Venäjä tulee satsaamaan avaruustorjuntaan. Mitä tarkoittaa avaruustorjuntaa? Onko se taas periaatteesta tätä näin tekniikkaa, joka heillä itselläkin on? Free Energy Technology, vapaa energia, directed, joka voidaan pistää aivan suoraan pintaan. Sitten hän lisäksi vielä sanoi, että kohta, käytti sanaa kohta. Kohta ei Suomen ja Venäjän rajalla ole yhtään venäläistä sotilasta. Mitä tämä tarkoittaa? Joku siellä yleisesti rupesi taputtamaan ja kaikki muutkin taputti ja minua vaan kylmästi. Mä ajattelin, että jos ei ole yhtään sotilasta, niin tarkoittaako se sitä todella, että Suomi kuuluu Venäjään niin kuin sairaalaan? Vai tarkoittaako se sitä, että vedetään nämä sotilaat tähän sisäpilviin tai sisemmäksi niin, ettei tule 40 kilometrin tämmöisiä huutulli-odotuksia tai muita, että elintarvikeasiat hoidetaan tuolla ja puuasiat jossain tuolla ja niin edelleen. En tiedä, mutta kyllä vähän huolestunut, että ei ole yhtään venäläistä sotilasta Suomen ja Venäjän rajalla. Eli näin, mitä niin aika tuo. Suomenlinnan tuolla rauniolla, hän on tai siinä portilla, että suomalainen seisot tässä omilla jaloilla siellä ja luota vieraana. Ja minun mielestäni tämä on edelleen hyvä puoli suomalaisille, koska ne, jotka meillä haluavat, onneksi minoriteetti, onneksi toistaiseksi minoriteetti, että me menemme NATOon, niin he eivät tiedä, mitä se tarkoittaa. Norjalaiset tietää, mitä se on. Toista, oikeusministeri sanoi, me elämme tyranniassa Norjassa. Miksi me haluamme mennä tyranniaan? Me luulemme, että me saisimme NATOlta ja Amerikalta apua, jos esimerkiksi Venäjä hyökkäisi. Mutta virallisesti 2007 Norjan tiedustelupalvelu, tai siis armeijan koko virallinen puolustusvoimien komentaja ja ministeri allekirjoittava paperi sanoo, että jos Venäjä hyökkää Pohjois-Norjaan, niin silloin ei NATO eikä amerikkalaiset tule auttamaan. Tämä on virallista. Ja tämähän on vastoin NATOn 5. pykälää, että jos yhteen hyökätään, niin kaikki auttaa. Tämä on virallista. Ei tästä Suomessa puhuta. Eli Norjaa ei auteta vuodesta 1949 ollut jäsenenä, mutta mukaan Suomea autettaisiin, jos mennään, meillä on 1300 metriä aikaa. Tässä on mitään järkeä. Mutta tässä on nyt se, missä mennään. Ja avaruusohjelmat, joita nyt on suunnitteilla, niin Suomessakin on kuulemma ollut televisiossa, että sanotaan, että NASA privatisoi näitä avaruusohjelmiansa. Taas tuli kylmä väri. Nimittäin pitää aina kysyä miksi, kuka hyötyy. Mulla on tässä norjalaislehti ihan tästä 11. päivä kesäkuuta. Vähän repalein, koska mä tikistin sen yhdestä laivalehdestä. Ja tässä on näitä uusia kuvia, minkälaisia tämmöisiä avaruusaluksia niin kuin nämä nyt suunnittelevat. Mutta tässä on lueteltu kaikki mitä on nyt suunnitteilla kymmenkunta. Ja hämmästyttävästi kyllä, niin kuin varmaan osa teistä ainakin tietää, että tämä Dragon-niminen, tämmöinen vähän kapselitapainen, on ensimmäinen privaatti avaruusalus, joka sitten lähetettiin ylös sinne kansainväliselle International Space Stationille, sinne asemalle. Ja sitten semmoisella robottikädellä, joka sieltä asemalta tuli, se vedettiin sitten siihen asemalle ja sitten tyhjennettiin niistä tavaroista, jotka tämä toi. Se oli siis ensimmäinen onnistunut tämmöinen privaatti lento virallisesti. Ja seuraavaksi ne suunnittelee tietysti sitten, että sitten laajennetaan, että tulee sitten ihmisiä mukaan siihen. Mutta tällä hetkellä siis vain Venäjä kuljettaa niin kuin tälle
asemalle, eikä enää NASA ollenkaan. Minkä takia NASA nyt sitten tämän lehden mukaan sanoo, että koska se on rahakysymys, se maksaa niin paljon, että pistää nämä maahan, ja se on turvallisuuskysymys. Ja silloin taas ampelit nousi ylös mua. Turvallisuuskysymys. Ajattelevatko he Star Wars tai jotain muuta, Health of the Sky, miksi se on turvallisuuskysymys NASAlle, mutta ei mukavasti näille privaattilaitoksille. Ja nämä privaatit yleensä tämän mukaan ainakin valmistuvat vuonna 16. Eli kuinka voi olla, että amerikkalaisilla ei olisi avaruusaluksia ollenkaan avaruudessa vuoteen 16? Tässä on taustalla jotakin, jota meille ei kerrota. Näitä on monia näitä nimeltä näitä tämmöisiä privaattifirmoja. Tämä on semmoinen kuin Lyx, joka X-Core Aerospace on se pieni, se on kuin jet, joka lähetetään, ja ne aikoo testata sitä kyllä jo tänä vuonna. Ja kuka tahansa voi, jolla on $100,000, niin voi ilmoittautua, jos haluaa tulla mukaan. Ei tietysti se testiin ensin, mutta sitten jos se onnistuu. Sitten niillä on ohjelmana Spaceship 2, joka tuli Spaceship 1 jälkeen, ja se on Virgin Galactic, joka on jo näyttänyt, että he pystyvät olemaan avaruudessa. Heillä oli ensimmäiset kokeilut vuonna 2004. Ja he satsaavat nimenomaan avaruusturismiin. Siis tämä on aika mielenkiintoista, tämä privaatti avaruusalue satsaavat turismiin. Eihän NASA ole satsannut turismiin. NASAhan on alun perin sotilaallinen laitos, jossa on ollut niin 2 puolta. Se sotilaallinen, josta ei yleisölle kerrota mitään, ja sitten tämmöinen niin julkinen puoli. Nämä on niin turismi. Sitten eräs mies Arizonasta oli, joka saanut lahjaksi voittanut jossain arpajaisissa Armadillo-nimisen tämmöisen vapaan lipun, joka siis tähän kapseliin, joka siis maksaa noin 100 000, jos se joutuisi ostamaan, sitten kun hän lähettävät tänne ylös. Sitten on Bigelow-niminen tämmöinen alus, joka on aika mielenkiintoinen, koska hän on tehnyt jo kokeiluita. Kuvitelkaa, hän on tehnyt, niin kuin meillä on kumiveneitä, niin ne on nyt tehnyt kumiavaruusaluksen. Ja sitä on kokeiltu ja se on onnistunut. Ja nyt ne haluaa tehdä tämmöistä kumista 2 tämmöistä avaruusalusta, jotka niin hitsataan pannaan yhteen. Ja se niin sanottu koelento oli jo vuonna 2006 ja 2007 ja onnistui. Ja ne suunnittelee, että se olisi useimmille ihmisille, ja se on Boeing, joka on siinä mukana tässä kehityksessä. Sitten on starttolaussi, jonka Paul Allen, jos olette kuulleet nimen, ainakin Microsoft-nimen olette kuulleet, hän oli se, joka tämän Microsoftin perusti ja tuli multimiljonääriksi. Nyt hän on pistänyt tähän avaruustutkimukseen tämmöisen oman panoksensa ja haluaa tämmöisen oman systeeminsä. Ja se on operatiivinen ja laskevat vuonna 16. Tämä vuosi 16 tulee hirveän usein esiin. Norjassa esimerkiksi puolustusministeri sanoi, että meidän on pakko saada uudet aseet vuonna 16 viimeistä. Miksi se on niin pakko? Miksi on pakko saada amerikkalaisia, jotka ovat hyökkäykseen tarkoitettuja, eikä ruotsalaisia, jotka on tarkoitettu puolustukseen? Eli jotain on suunnitteilla aivan varmasti, jotta meille ei kerrota. Sitten oli Blue Origin, on yksi näistä, ja heidän yksi päämaaleistaan on, että he ovat saaneet nyt NASAlta kontraktin sitten näiden tavaroiden viemiseen ylös. Ja Dream Chaser, joka on aika mielenkiintoinen nimi, Dream Chaser, eli niin kun hakee näitä en siis sano ruumiin, mutta tuo unia tietysti Dream, niin se on semmoinen, joka on ajatellut, että se nostetaan niin, että se on helikopterin alapuolella ja siitä sitten lähtee eteenpäin. Sitten oli tämä CST-100, joka jälleen on operatiivinen ilmeisesti vuonna 16. Ja se on kapselin muotoinen. Eli nämä on nämä 10 tämmöistä, jotka on jo ihan varmasti niin kuin tuossa ja joitakin on kokeiltu. Mitä varten, haluan kysyä, mitä varten NASA pistää privaatiksi ja sanoo syyksi on raha ja vaarallisuus avaruudessa? Jotain on aivan varmasti tulossa. Mutta toisaalta, mitä suurimmissa määrin ihmiset saavat tietää näistä asioista, niin sitä suuremmissa määrin me voidaan käyttää meidän omaa energiaa. Ajatelkaa, että jos tämä sali menee niin vaan,
vaikka tänä iltana, vaikka 1 minuutin ajan lähettäisiin positiivista energiaa, että ei tapahdu mitään pahaa olympialaisissa. Mä uskon, että tänään salin, varsinkin kun ihmiset on niin sanottua vaihtoehtoa kannattavia, niillä on niin paljon energiaa tässä salissa, että me pystyttäisiin varmasti estämään. Ja jos joku aikoo ampua ja pannaan energiat liikkeelle, niin se ei yksin, että se pyssy ei toimi. Siis se menee epäkuntoon. Eli kyllä mä sanoisin, että mä toivoisin ainakin, että alustus olisi sen verran herättänyt ihmisiä ajattelemaan, että me todellakin olemme energiaa ja me voimme muuttaa tulevaisuuden, joka on suunniteltu negatiiviseksi 85% ihmiskunnasta hävittää. Käännetään se ympäri, upside down ja 85% ainakin säilyy. Ja tämä vahvuus on meissä kaikissa. Mä sanoisin tällä tavalla, että Einstein sanoi, että tieto ihmisistä on vielä lapsen kengissä. Ja love is the key, niin kuin sanotaan. Eli universaalinen rakkaus kaikkia kohtaan kyllä pystyy panemaan negatiiviset kaikki suunnitelmat piiloon tai pois. Ja ihan lopuksi niin toteaisin, että 100 vuotta sitten, tasan 100 vuotta sitten, eli vuonna 1912, Alexis Carrel, joka oli lääkäri ja sai Nobelin palkinnon, sanoi, että rukouksen voima on yhtä demonstroitavissa kuin hormonien kehitys. Näillä sanoilla hyvää iltaa ja kiitoksia.